Hey, lass mal die Sache schon. Ja. Kukarakasta harjaamista. Joo. Nappaa tuolta tätä kanssa. Joo. Sitten niin paljon ilmaa noita karhuja kuule. Se on niin hurjan mukavan tuntusta se harjaus. Tuolta kans korvan takaa. Mitä meiltä tänäänkin löydetään? Kyllä. Joka päivä kun harjataan, niin löytyy aina 2 tonnia. Joo, häntä kans. Peppu. Pitkä harja. Pekko Jänä Jussi. Joo, sieltä. Haluaisit, että sua harjataan koko päivä. Eikä se riitä tälle päivälle. Joo.